Okay. Okei, Tunnustan I confess, en puhu ollenkaan I don't speak suomea. Finnish at all. A reading from God's Word. Luetaan Jumalan sanasta. 1 Timothy chapter 4. Ensimmäisen Timoteuskirjeen 4. luku. For everything created by God is good, Kaikki mitä Jumala on luonut on hyvää, and nothing is to be rejected ja siitä ei tarvitse torjua mitään, if it is received with thanksgiving. jos se otetaan vastaan kiitoksella, For it is made holy by the word of God and prayer. koska sen pyhittää Jumalan sana ja rukous. The world is good, my friends. Maailma on hyvä, ystävät. Music is good. Musiikki on hyvä. Weekends with your friends is good. Viikonloppu ystävien kanssa on hyvä. I've got a wife that I met in high school and two beautiful children. They are good. Mulla on vaimo, jonka mä tapasin lukiossa, ja 2 ihanaa lasta, ja ne on hyviä. The taste of coffee in the morning is good. Kahvinmaku aamulla on hyvä. Stalking your friends on Facebook is good. Facebook-stalkkaaminen, hyvä. And will you hold this for a second? Taking a selfie with your new friends is really good. Hold on just one second. Ja selfiet uusien ystävien kanssa tosi hyvä. Smile. Hymyilkää. Thank you. Kiitos. If you don't believe that the world is good, then you need to argue with God. Jos sä et usko, että maailma on hyvä, niin sun täytyy riidellä asiasta Jumalan kanssa. In the beginning, he made all things. Koska alussa hän teki kaikki asiat. He made life, love, selfies, and sport. Hän teki elämän, rakkauden, selfiet, urheilun. And he declared all of it to be good. Ja hän julisti, että se kaikki on hyvää. If you don't believe the world is good, then you are not looking hard enough. Jos sä et usko, että maailma on hyvä, niin sä et katso tarpeeksi tarkkaan. Yes, the world is full of problems. Kyllä, maailma on täynnä ongelmia. But if you look close enough, there are billions of blessings. Mutta jos sä katsot tarpeeksi tarkkaan, niin on biljoonia siunauksia. There is breath in your lungs. Ilma, jota me hengitetään. There is a sun somewhere in the sky. Aurinko jossain tuolla taivaalla. There are eyelashes on your eyeballs. Sulla on silmäripset silmissä. There's an iPhone 6 in your pocket. Sulla on iPhone 6 taskussa. The world is good. Maailma on hyvä paikka. But listen to me, friends. Mut kuunnelkaa, ystävät. The world is not God. Maailma ei ole Jumala. You and we are easily confused. Meillä menee asiat sekaisin. We will take a really good thing Me otetaan joku tosi hyvä asia and live as if it's the most important thing. ja eletään niin kuin se olisi kaikista tärkein asia maailmassa. Let me confess something to you. Anna mä tunnustan sulle jotain. I'm afraid. Mä oon pelokas ihminen. I'm afraid that the world will see me for who I really am. Mä pelkään, että maailma näkee, kuka mä oikeasti oon. I am a broken man. Mä oon rikkinäinen ihminen. I am an insecure man. Mä oon epävarma ihminen. And so I take good things hoping they can hide me. Ja niinpä mä otan hyviä asioita ja toivon, että ne voi piilottaa mut. Hoping they will make me feel better. Ja että ne sais mun olon paremmaksi. And hoping they will fool the world into thinking I'm someone I'm not. Ja toivon, että ne saa huijattua maailman luulemaan, että mä oon joku muu kuin mä oon. Because I am afraid. Koska mua pelottaa. So what about you? What are you afraid of? Entäs sä, mitä sä pelkäät? Are you afraid of being alone and so you run to relationships? Pelkäät sä olla yksin, niin sit sä juokset suhteisiin. Are you afraid of being unsuccessful and so you obsess over school? Pelkäät sä, että sä et onnistu, niin sit sä obsessoit koulun kanssa. Are you afraid of the problems in life? Pelkäät sä elämän ongelmia. And so you grab onto good things hoping they can distract you in life. Niin sä tarraudut hyviin asioihin ja toivot, että ne veis sun mielen muualle. We are afraid, my friends. Me ollaan pelokkaita, ystävät.
And so we take good things and we make them the most important things. Ja niinpä me otetaan hyviä asioita ja tehdään niistä kaikista tärkeimpiä. Wrongly thinking that they can solve things. Ja kuvitellaan, että ne vois ratkaista jotain. The world is good, but it is not God. Maailma on hyvä, mutta se ei ole Jumala. Music cannot forgive you. Musiikki ei voi antaa sulle anteeksi. Sex will not save you. Seksi ei pelasta sua. No food can fill the emptiness in your soul. Eikä mikään määrä ruokaa voi täyttää sun sielun tyhjyyttä. The world is good, but the world is not God. Maailma on hyvä, mutta maailma ei ole Jumala. Now here's the good part. Nyt tulee hyvä asia. This is where Jesus comes in. Tässä kohtaa Jeesus tulee mukaan. What will God do about the emptiness inside of me? Mitä Jumala tekee sen tyhjyyden kanssa, mitä on mun sisällä? What will he do to forgive me? Mitä hän tekee, että hän voi antaa mulle anteeksi? What will he do to quiet all of my fears? Mitä hän tekee, että mun kaikki pelot hiljenee? What will he do to show clearly, undeniably that he loves me? Mitä hän tekee, että mä aivan varmasti tiedän, että hän rakastaa mua? The answer is Jesus. Vastaus on Jeesus. He lived in our world. Jeesus asui meidän elämässä tai meidän maailmassa. And you might not know this, but he did something amazing. Ja sä et ehkä tiedä tätä, mutta hän teki jotain ihan uskomatonta. He entered our good world. Hän tuli meidän hyvään maailmaan And he lived the best life. ja eli parhaan elämän He lived the most beautiful life. ja kauneimman elämän. And he lived that life without fail, and he loved without mistake. Ja hän eli sen elämän epäonnistumatta ja rakasti ilman virheitä. Jesus Christ entered this world and he was good. Jeesus tuli tähän maailmaan ja se oli hyvä. He was good for you. Ja hän oli hyvä sulle. Jesus Christ lived a perfect life, the perfect life that you and I refuse to live. Jeesus eli täydellisen elämän, sen elämän, mitä sinä ja minä ei suostuta elämään. And he says to you, he says to the world, Ja hän sanoo sulle ja maailmalle, take my perfect life and embrace it as your own. että ota tää mun täydellinen elämä ja pidä sitä omanas. But he goes further. Ihan vielä enemmänkin. Not only can you take my life, Sen lisäksi, että sä saat mun elämän, but I will trade you. I will take your death. niin mä otan vaihdossa sun kuoleman. I will take the punishment for your imperfection. Mä otan sen rangaistuksen, mikä sun epätäydellisyydestä tulee. I will conquer your greatest fear, death, Mä voitan sun suurimman pelon, kuolemaan. and I will die for you. Ja mä kuolen sun puolesta. So now when the Father looks at you, No nyt kun Jumala katsoo sua, he doesn't see your imperfection. hän ei näy sun epätäydellisyyttä. He doesn't see what you see. Ei hän näe, mitä sä näet. He sees the perfection of Jesus. Vaan hän näkee Jeesuksen täydellisyyden. Now when you feel bad for messing up your life, Ja kun susta tuntuu pahalta, että sä oot sotkenut elämässä, you can point to Jesus and say, he lived and died for me. sä voit osoittaa Jeesusta ja sanoa, että hei, Jeesus kuoli ja eli mun puolesta. And now when you wonder whether or not God is there and whether or not he loves you, Ja kun sä mietit, että onko Jumala siellä tai rakastaako hän mua, you can see and you can know that he came to this world sä voit nähdä ja tietää, että hän tuli tähän maailmaan. and he lived for you and he died for you. Ja eli sun puolesta, kuoli sun edestä. He gave himself for you. Antoi itsensä sun edestä. Now when you go through life, Ja nyt kun sä elät elämääsi, you can cling to something that is truly good. niin sä voit tarttua johonkin, mikä on ihan oikeasti hyvää. You can hold to something that can really save. Ja sä voit pitää kiinni jostain, mikä todella voi pelastaa. And that is Jesus. Se on Jeesus. Some would say that Christianity is all about rules. Joku sanoo, että kristillisyys on pelkkiä sääntöjä. Some would say, don't do this, don't feel that. Ja sanotaan, että no älä tee näitä, älä tunne noin. Because the world is a bad thing and you have to be as good as possible. Koska maailma on paha paikka ja sun pitää olla mahdollisimman hyvä. And maybe that's what you've been taught. Ehkä niin sulle on opetettu. Maybe that's what you believe. Ehkä sä uskot niin, That you've got to be good. että sun täytyy olla hyvä. I'm here to tell you something different. Mutta mä oon täällä kertomassa sulle jotain muuta.
Christianity is not about following the rules. Kristillisyys ei ole sääntöjen noudattamista, You can't be good enough. koska sä et ikinä voi olla tarpeeksi hyvä. Christianity is about loving this world. Kristillisyys on sitä, että sä rakastat tätä maailmaa. It's about loving people, Rakastat ihmisiä. loving your neighbor, Rakastat naapurias. loving music and friends and all the good things God has made. Ja musiikkia, ystäviä, kaikkia hyviä asioita, mitä Jumala on luonut. Christianity is about giving thanks Kristillisyys on sitä, että sä kiität and knowing that only one is God. ja tiedät, että vain yksi on Jumala. Friends, only one can save you. Että vaan yksi voi pelastaa sut. Only one can give you peace. Vaan yksi voi antaa rauhan. Only one can quiet your fear. Vaan yksi voi hiljentää sun pelot. Only one can give you hope. Vaan yksi voi antaa sulle toivon. Give thanks for a good world Kiitetään hyvästä maailmasta and give our hearts to Jesus Christ. ja annetaan sydämemme Jeesukselle. Amen. Amen. Thanks. Kiitos.